No niin, eli tässä seuraavassa videossa on sitten muutamia, sanoisinko, perseelle menneitä Hunger Games-pelejä ja sitten on muutamia minigamesista roundeja, muun muassa Hide and Seekia, mutta kuitenkin niin haluaisin nyt samalla ilmoittaa, että sitten kun minulla tässä lomat koulusta alkavat, niin sitten taas tulee videota vähän tiheämpään tahtiin, mutta eipä tässä muuta ja nauttikaa videosta. No niin, tästä lähdessä Hunger Games käyntiin. 5 sekuntia. No niin, nyt lähti. Mene. Hirveä laki alussa. Tänne suunnataan. Mene nyt, juokse pompi. Ei, laki, mitä? Kuoppa, voi, auta ylös. Ei per. Help me up. Ei, siis miksi mappi jätetään tämmösiä penteleen kuoppia, jokainen jää jumi alussa ja sitten kaikki etsii, että missä ne viimeiset hengissä olijat on ja sitten kaikki jossain kuopassa vierekkäin jumissa. Ja niin kuin tuossakin minun vieressä joku kaveri kuopassa jumissa, niin tämmöstä tämä on tämä Hunger Games nykyään. Kaivetaan kuoppia spawnin ympärille ja kaikki on jumissa yhtä aikaa. Ei. No niin, tästä lähdetään peli käyntiin. Volcano ja peli lähtee. Nyt mene. Älä lakita. Jes, helmettejä saatiin. Juokse. Hyvin. Ei mitään laki. Ei. Pas. No niin, tässä on pelillä, jossa käyntiin. Tää on joku ihme mappi. En ole tällainen pelannutkaan. Näyttääkö mielenkiintoiselta. Odotus on ainakin. Tuosta pitää hypätä tuonne ylös. Ainakin koittaa. 3, 2, 1. Tästä lähtee, hyppy, menee, mitä, tippu, hirveä feili. Nyt kyllä lähtee nyt, pois. Juokse. Herra Jumala. Missä olisi chesti? Tarvittaisiin lootia. Täällä on chesti, hirveä laki jostain syystä. Oi, no niin, lähti kamaa mukaan, hyvä. Toinen chesti, no se on jo lootattu, ihan nopeaa toimintaa oli. Juokse. Jo mennään tänne. Hoi. Mene. Mitä? Mapin rajaa, voi jumaa. No niin, tästä lähdössä peli käyntiin. Mikä tämä laki on? Jahas, internettivalo ei palaa. Internetti ei valaa vilkkuu aika uhkaavan näköisesti. Terveisiä Soneralle ja... Jaa, mitäs tämä nyt on? Tämmöisiä tänään. Joo. Pientä turbulenssia ilmeisesti havaittavissa tässä pelissä ja... Mitäköhän tässä nyt oikein tapahtuu? Olenkohan minä voitolla? Kyllä siltä näyttää. Taidan olla todella hyvin voitolla, kun tuolla joku muukin... Jahas. Joo, kiva. Se yksi kaveri muuttui sitten kanaaksolla näköjään. Joo. Kiva. No niin, tästä lähdössä Hide and Seek käyntiin ja kohta päästään pelaamaan. Oi, mikäs? Kyllä oli irvokas skini, voi. Mistä ne lapset noita skinejä saa? Ei mitään hajua. Nyt pitäisi joku hyvä hiding place etsiä. Anvil ollaan. Elikkä, missäkään olisi hyvä paikka. Ei täällä ainakaan varmaan ole mitään. Tänne. Jostain pitäisi nyt ovella paikka etsiä. Hyvin ovella paikka pitäisi etsiä. Jaa. Sieltä jo tulee etsijöitä. Ei voi mennä. Jaas. Meidän pitää mennä vaikka tähän. Noi. Siellä on joku toinenkin Anvilia oisi. Se kahtos. Älä nyt huomaa minua. Älä. Siinä se urpoilee. Se lähti tuolla ylös menemään. Kill the Seekers. No onnea vaan, kun yrität tappaa nuo. Tuota toistakaan kaveria ei ole ilmeisesti huomattu. Mutta tuolla on teurastus jo menneellään. Banaana kuoli siellä ja... Jahas. Eikö kukaan älyä? Nyt juoksee ja alkaa porukka, josta aika paljonkin minusta ohi.
Ja se kukaan äly ei ole yhtä epäilyttävä. Tällä vaan nurkassa kuin random anvil ja kaikki juoksee oi. Mitä? Tällä tuo toinenkin kaveri on vaan tuolle paikon. Joo, ei mitään älytä. Kyllä hakelattaa kaikkea randomia muuta, niin kuin tuo kaveri tuolla hakelattaa lasikaidetta. Niin sitten täällä on joku, no niin, sinne joksi anvili. Ja ei kyllä uskomatonta, miten noin älyä. Hirveät älyläheet näillä etsijöillä aina, no niin se on siinä vieressä. Menee vaan pois, hyvää. Miten noita, oi, tappaako se, eikö ei tuo Anvil ollutkaan pelaajakaan, ei, en tiedä. Tuo hakkasi sitä, mitä ihmettä. Tai eikö ne oikeasti nyt tajua, että tässä on pelaaja? Mitä? 13 tyyppiä jäljellä. Uhuh. Etsiäkin kuoli siellä. Parikin kertaa. Etsiä. Kyllä niin randomeen paikka tämäkin kyllä ikinä, että enkä siitä. Jaahas. 11 pelaajaa. Ai. No niin, mulla on lumipallo ja muita asioita ei tässä Hunger Gamesissa vielä olekaan. No niin, syö lumipallo. Mitä minä hidastuin sitä? Ei.